Hei, se olis kuulkaa pelien aika taas elikkä geogesseri ja tänään meidän karttana on Suomen kirkot. Kyllä, koulutaan taas vähän meidän kotimaata läpittä. Ja tää lukee että äh, osa helppoja ja loput vaikeita. Ok. Äh, ja 600 plus käsin poimittua kohdetta. Alright. Mutta pidemmittä puhetta mennään kattoon että onks tuttuja kirkkoja ollenkaan. <laughs> ja mihin päädytään ja missä ollaan. Let's go. No siinä on aika tämmönen idyllinen ja voisi melkein sanoa jopa, että sypyn näköinen kirkko, jos kirkosta voi niin sanoa. Tämmöinen vanha puukirkko, aika pienen kokoinen kirkkokin näyttäisi olevan. Ihan, tota, ihan siistin näköinen, mutta pakko tunnustaa, että ei ole kyllä mitään hajuatta, missä me ollaan. Mutta onneksi tässä kohdassa pystyy liikkumaan, niin tota, lähdetään pian vähän pyörimään. Mennään tänne näin. Löytyy tämmöistä perinteistä kaupungin erittäin kaunista vuokra-asuntoa täältä. Halvat vuokrat sieltä. Joo, okei, kirkkopolku, no niin käy järkeen, make sense. Tuolta siis lähdettiin. Mutta mikä on tämä kaupunki, pitäjä, kunta, kyllä, mikäli? Kerhotalokin löytyy, se on tärkeää, ja pizzaa saa, jees, jees. Kyllähän täällä ehkä eläis tai no en tiedä, en ole ihan varma. Onko tämä nyt joku ihan pieni pitäjä jossain, vai onko tämä jonkun isomman kaupungin laitamilla joku syrjäinen alue? Hämeen aukio. Aina kun jossain kadunimessä on Häme, niin totta kai alkaa miettiä suoraan, että aha, varmaan Hämeenlinna tai jossain tuolla Hämeen seudulla päin, mutta ei välttämättä aina. Ei vielä tehdä mitään suoria päätöksiä. Katsotaan, mitä tulee vastaan. Jaaha, Riihimäen teatteri. Vuoden teatteri 2017. Selvä, Riihimäki. Siinä on myös kyllä semmoinen paikka, että nimen kuulut joitakin kertoja elämän aikana, mutta se, että missä päin se on Suomen karttaa, niin on taas pieni kysymysmerkki, mutta se on vissi jossain täällä aika etelässä kuitenkin. Kun mun mielestä se on jossain täällä. Tuolla. Siellä lukee Riihimäki. Mutta missä on Riihimäen kirkko? Ja kirkkohan tässä ihan keskustan tuntumassa. Mä nyt siis oletan, että tämä tässä, mitä mä tällä hetkellä näen, on siis Riihimäen keskusta. En tiedä, mutta oletan. Mutta pitkää matkaa tosiaan sieltä ei tähän tultu, niin aika... Keskustassa se varmaan tässä pitäisi olla, kyllä täälläkin yllättävän paljon näköjään on sitten kaikenlaista kuitenkin. Heti kun vähän zoomaa lähemmäs tästä, niin sillä lailla pom, all right. museo löytyy, lelukauppaa, rautatieasemaa, prismaa. Ja mä kun kuvittelin, että löytyy saman se kirkko tästä, kun ei pitkää matkaa tultu. Voisi kuvitella, että se on jossain tässä. No hei, tuolla on keskuskirkko. Mä en tiedä yhtään montako kirkkoa Riihimäellä on toivottavasti vaan yksi, mutta voi olla kyllä niitä useampiakin, niin mä nyt viittasin, en, en millä jaksaisi alkaa lähteä hikoleen tämän kohdan suhteen. Mentiin alkupaikkaan, ja ollaanko me nyt sitten, mä laitan kuulkaa itteni ihan, ihan tota tähän näin johonkin. Tohon noin. Ja pam, kyllä, neljä metriä, 5000 pistettä, täydet piste. Okei, onko meillä siellä toinen puukirkko? Näyttäisi olevan tämmönen kellertävä, keltainen. Tääkään ei sano mulle yhtään mitään, Sovissi, jossa on jossain rempassa ollut tähän aikaan, kun kuvat on otettu. Okei, okei. Petäjä vesi asema. Joo, tota petäjä vesi, tuota noin. Joo, ei jos sitten niin hajuakaan. Joskus on nimen kuulu, mutta tota, ei, ole siis, ei kerta kaikkiaan mitään hajua, että mistä päin Suomea koko paikka löytyy. Mutta lähdetään tänne päin. Aina paha, tulee tämmöisiä vähän pienempiä paikkoja, kun ei tiedä yhtään, että missä päin sitten on. Ja sitten ei välttämättä niin kuin osaa täältä kikkailla Google Street kautta niin kuin itteensä nopeasti millekään isolle tielle. Sitten lopulta vaan pyörittää näitä pieniä random katuja edes takaisin harhalle ja Toivotatte että näet jonkun pienen toivon pilkahduksen jostain toisesta kaupungin tai kunnan nimestä, jonka tunnistat. Mutta, katsotaan miten melkein. Joo, pitää vesi kyllä. Joo, joo, kiva juttu, mutta tota, olisiko jotain muita vinkkejä? Tää nyt voi olla aika paha. Paitsi pääsinkö mä just sattumalta isommalle tielle vai? Rantatie, koulutie, hautausmaa, kulttuurikeskus, kunnalta virasto. Okei, siellä on Kirkonkylän koulu, löytyy urheilukenttää, mutta niin kuin missä täällä on joku poispääsy niin kuin täältä itse kylästä kaupungista, mikä onkaan. En mä löydä täältä mitään venkkiä. Olisiko tää ulospääsy tästä paikasta, tää suunta, jollekin isommalle tielle. Hei! There's something. Ja siellä lukee, okei, Jyväskylä 35. No se on ihan hyvä semmonen tota, maamerkki meille täällä, koska Jyväskylähän on tässä ihan keskellä, näin, tuttu paikka. Eli tänne on siis 35. Ja hei, Petäjävesi on tossa. Paama. Ja Petäjäveden kirkko. No niin. Ja alkupaikkaan. Eli Petäjäveden kirkko. Joo. Me ollaan kutakuinkin jossain näillä paikkeilla varmaan. Aika lailla kyllä, metri nimittäin, heittää yhden metrin, ok täydepisteet, all right, all right, kolmanteen kohtaan, no nyt on jännän näköinen, aiku onko se itse kirkko täällä ja tässä joku tämmönen kappelirakennus vai mikä tämä mahtaa olla, siellä on liputuspäiväkin, kun on kuvat napattu tai sitten joku tilaisuus vai mikä homma, mutta hei tässä olisi suoraa kartta, mutta kun tuossa on justiinsa toi lippatiellä, ei saa kunnolla selvää, mutta ei näytä kyllä tääkään nyt tutulta mulle valitettavasti. Tämäkään siis. Joku ankkuri siinä on, voisiko viitata johonkin rantakaupunkiin, kenties jopa merenrantaan, No joo, ehkä kun täällä on tämmönen kartta, mutta tää kuva kyllä ei mulle yhtään mitään. Eikä tosta oikein pysty kyllä lukemaankaan. Jakso alkaa nyt pähkälee, että mikä me hieroglyffi siinä on. Aha, tota, tota. Näyttää semi-ankeelta. Ei millään pahalla. Okei, Tää joku semmi pieni paikka. Tämmönen vanha puutalo asuinalue täällä. Kirkko katu. Okei, okay, make sense. Ja siellä näkyy tosiaan sitä vesistöä. Siinä on kyllä aika brutalismi arkkitehtuuriin sopiva tuota, rakennus. Siis tää paikka näyttää niinku taas jonnekin 60-70-luvulle. Siis kattokaa näitä vanhoi puutaloja, ei oikein rempattukaan. Sitten joku on uskaltanut tehdä jonkun kivitalon, niin totta kai tämmöinen oikein kunnon brutalisti möykky, kunnon minecraft hökkeli. Tulee vähän väkisin semmonen pieni takapajulla fiilis. Tässä on joku koulu ollut, tai on, on ilmeisesti Reposaari, hetkinen. Reposaari. Nimen on kuullut, mutta nyt en osaa yhdistää mihinkään tiettyyn paikkaan. Jotenkin oudot vibat tulee tästä paikasta. Edelleen ollaan muuten kirkkokadulla, maailman pisin katu todennäköisesti jossain täällä rannikolla ollaan, ainakin tuo nimi siihen viittaisi melko kovin. Ja nyt kun muuten täällä paistaa aurinko, tuli uudet kuvat, niin näyttää jotenkin paljon viihtyisemmältä tämä paikka yhtäkkiä, yllätys, yllätys. Pitääkö meidän alkaa pian tota kylmästi etsiä jotain reposaarta tuolta rannikolta ja alkaa sitä kiertää. Yhtäkkiä out of nowhere random vene vaan täällä keskellä tietä. Koska, miksipä ei. Okei, joo, siis joku meren rantakaupunkihan tämä on ihan selkeästi. Okei, paljon tuulivoimaakin tuolla näkyy horisontissa. Ei varmaan auta, kun alkaa zoomailemaan, jos ei me täältä oikeasti niin päästä isommalle tielle. Nyt mä taas eksun jonnekin, no niin, jos on asun alueella. GG, täältä ei päästä pois. No niin, totta kai Turun saaristossa on eniten varmaan saari Suomessa, mutta kun mun mielestä reposaari ei kyllä Turun saaristoon kuulu. Sen vertainen niin on perillä. Mutta katsotaan tätä Raumaa nyt täältä vaikka ensi. Mä oon jo katsoa, täällä on, mutta se onkin reksaari. Okei, Uusolmen laavoista. Siis miettikää laavoilleen tänne. VTF, reposaari, reposaari, reposaari. Nope. No mitäs meidän rakas ystävä, Pori. Tahkoluoto. Ei täälläkään kyllä antora koos hakkaa. Hei! Mut sitten täällä on ravintola repos. eiku kun tossa on reposari. <tys> mutta se ei näkynyt niinku. Joo. Okei. Okay. En katso, että pelkkä ravintola reposaari, mutta ei ole koko saaren nimeä missä, mutta tossahan se on alapuolella. en vaan zoomannut tarpeeksi lähellä. Okei, okay. elikkä eli siis täälläkö me ollaan vai? Ja tullaan on kirkko. No niin, no niin. Eli sitten mennään alkuun. hoho, olipa taas työmaa. olis mä niinku tossa vai? No siinähän me ollaan. Kolme metriä heittää ja pistet. Huhhuh, nyt no oli jo vähän haastavampi kohta. Okei. Okay. Nyt on kans aika nätin näköinen kirkko siellä. Mutta ei toikaan sano mulle yhtään mitään. Täälläkin on tämmösiä vanhoja puutaloja. Okei, okay. all, right, all right, Kyllä vähän näyttää siltä, että taas joku semi pienehkö paikka tää voisi olla. Mutta me ollaan taas jossain tämmöisellä asuinalueella. Vanhoja omakotitaloja, puutaloja, tiilitaloja täällä. Sillä vissi joku koulu voisi olla, en tiedä. Mikäs tuossa on joku mainos? Kuhmoinen. Joo, tota, tota. pitää tehdä tämmönen toinen tunnustus tässä, että ei oo mitään. Siis joo, kyllä mä paikan nimen on kuullut, mutta nyt jos joku herättää mut kolmata yöllä ja käskee laittaa Suomen kartalle, että missä on kuhmoinen, niin no idea. Papin saaren tie. Hmm. Mä aina pelottaa, kun jos kadun nimessä on saari tai joku tämmöinen saari, luoto, lahti, että me ollaan jossain ehkä vesistojen äärellä. Kysymys kuuluu, onko se sitten järvi vai meri vai mikä vai onko tää joku beitti. Mutta kuhmoinen tosiaan ei mitään hajua, Voidaan mennä tänne katsoa tänne karttaan, mutta kun ei kerta kaikkia hajua. Eli nyt missiona on löytää siis joku isompi kaupunki, joka on tällä lähettyvillä ja sitten alkaa sen pohjalta paikantaa tätä pienempää paikkaa. Eli nyt vaan pakko päästä isommalle tielle, löytää iso tieviitta ja siitä koittaa päätellä, missä ollaan. Ah, Sahan ranta, okei. Mut siis kyllä tällä niinku ihan elämä on, että tämä on vissiin kuitenkin ihan ok paikka. Tai ok kokonen paikka. On myöskin varmaan ihan ok paikka, vaikka asua. Mutta <laughs> niinku, jos vertaa vaikka tuohon edelliseen kohtaan, niin täällä on huomattavasti enemmän elämää kuin jossain reposaaressa, voisin väittää. K-marketti löytyy. Ha, pa, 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 pa. Löytyy S-marketti ja mitäs muuta täältä löytyy. Kahvilaa, onpa siinä konfun näköinen paikka. Kiva kesäpaikka varmaan tämä kuhmoinen. Itse asiassa ei tämä mikä iso paikka ollutkaan, että oikeastaan niin yksi tämmöinen päätie tässä ja sitten melkein kaikki sen varrella. Ainakin nyt näin nopeasti Tämmöisen päätelmän mä tein. Hei, mutta nyt me päästiin niinku pois tuolta. Nyt voidaan alkaa etsiä niitä isoja tieviittoja. Hei, onko täällä ensimmäinen? Let's go. niin! Jämsä 38 ja Lahti 81. Okei. Okay. Eli Jämsä ja Lahti. Lahti on täällä, sinne on 81. Ja Jämsä oli missä? Miksen mä nyt ikinä muistan missä se on? Lahteen 80 ja jämsään 38, mutta missä on Jämsä? Miksi mä nyt niinku... Eh, mut täällä on kuhmoinen... What? En mä tarvitse Jämsää mihinkään kuhmoinen pam. No, me ei ikinä... Eiku tossa sulla on Jämsä, no niin. No niin, löytyy sekin sitten. Elikkä kuhmoinen pam. Mennään alkupaikkaan. Katsotaan, mistä löytyy Kuhmoisten kirkko. Ei kun hei, Papin saari. Hetkinen. Hei, Enkös mä jonkun saaren lukenut jostain tieviidasta ja siitä vähän manelin tossa, että hei, mehän ollaan muuten. Voitaisko me olla tuolla oikeasti? Mä laitan tonne. Ei, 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 Tässä mitään kirkko, ei kun tossa. ois ollut Kuhmoisten kirkko. eikö niin, tämä oli pelkkää kappeli tietysti. Mä nyt hämännyin sitten Papensaaren tiestä. Tai jään sitä vaan miettimään. Mutta totta kai tää oli kappeli. Ja kirkkohan oli totta kai sitten niin kuin täällä. No, mutta pikkuvikoja. Pikkuvikoja heitti alle. 900 metrin saa anteeksi. Löydettiin kuitenkin Kuhmonen. ne. Ja 4965 eteenpäin. No nyt on vanha kivikirkko. Hetkinen. Se onkin tässä ihan tien vieressä. Joo, ei sano kyllä tääkään yhtään mitään kyllä, että tota... Aika syrjässä varmaan ollaan, tai ainakin niin pois jostain kylän kautta kaupungin keskustasta. Jotenkin tulee aika pienen paikan vibat tästä ehkä. Mutta katsotaan, lähdetään seikkaille. Toppers in. Okei. Okay. Matka jatkuu. Ravintola, joo. Kyllä, täällä niinku. Ruokaosa ei täällä. Okei. Okay. Joo, Sauvo. Okei. Okay. Sauvo on tosiaan tota, Suomessa jossain täällä aika tota, syvällä, jossain niinku hetkinen. Tossa, siinä on Sauvo. Löytyi onneksi semi nopeasti. Saavuon kirkko. No, oli, niin tämä yllättävän kivuton kohta. Mä olin ihan varma, että nyt, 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 nyt tuli paha, mutta ei. Mennään alkuun. Ollaanko me nyt tossa? Mä laitan itteni tuohon noin. Kyllä, neljä metriä ja täydepisteet. pisteet. Mennään katsoa yhteistulos. Ja hei, yhteispisteet. 24 tonni 965. Ihan ok, ihan ok. Hei, tää olikin ihan hauska pelata uudestaan. Toinen rundi. No nyt on sitten kirkolla varmaan vähän ikää. Tota. Joo, harvoin näkee ihan niinku kuin tämän näköistä kirkkoa, sanotaan nyt näin. Eli vanha kunnon puu kirkko eikä mitään isompaa tornia edes ole sillä, että mä veikkaan, että tämä on itse asiassa aika vanha. Joo, nyt onkin kiinnostava, kiinnostava kohde jotenkin. Kaukomäen tie. Kotiseutumuseo, okei hei, tuossa lukee nyt jotain. Sydänmaa Kekkilä. Onko tää se Kekkilä, mistä sitä muuta saa? <laughs> Vanha kunno. Voi itse muuten ollakin. Mutta edelleen, no idea. ei mitään huumissa olla. Tota, tota. Tämäkin nyt näyttää paikalta, että täällä ei välttämättä, ei välttämättä ole mitään suurta keskustaa, niin pitää toivoa, että päästään isommalle tielle, jossa on sitten kunnon tieviitto. Mutta katsotaan. Itse asiassa tossa Okei. Okay. All right, Alright, right. Eli Nakkila 2-4 ja Poriin 3-4. Poriin oli siis 34. Ja missä se Nakkila nyt täällä on? No, eipä ollut. Ja sitten oli joku sydänmaa, niin sinne oli kahdeksan. Mä nyt ei kuitenkaan kummassakaan paikassa näistä olla, niin sinänsä ei väliä, vaikka tota nakkilaa löydettäisikään. Mennään tänne päin. Mutta jos Kekkilän onnistuu löytää, niin se on niin kuin jo lottovoitto. Mutta kun mä en ihan varma, että olosmi siellä vai mikä se kyltti niin oli, kun se oli semmoisella mustalla pohjalla siinä. Mutta ei nyt jäädä karttaa zoomaleen, vaan tota, mennään eteenpäin. Löytö eläinkoti. Tämä näyttää erittäin hyvin voivalta yritykseltä, sanotaanko nyt näin. Siinä on jotain karttaa, ei vaan saa nyt selvää, että mitä siinä nyt lukee ja missä ollaan, harmi homma. Mutta hei, mennään alkupaikkaan ja lähdetään toiseen suuntaan. Hei, täällä on kyltti. Mullila. Okei. Ei sano kyllä yhtään mitään, eli matka jatkuu. Kotimahan kiertoa jatkuu siis teitä eteenpäin. Kylläpä se nyt tähän vaikea lykkäs ykköskohtaa. Mä ajattelin, että kiva pelata vielä toinen peli tässä. Että on kivoja tämmösiä helppoja kohtia, mutta sitten eipä ollutkaan. Tehdäänpäs pieni jippo ja Laitetaan joku ihan random kohta tänne, jos ei ole mitään vinkkiä. Joo, tämä nyt, mihin mä klikkailen tämä suunta, niin mä en ole välttämättä ihan hirveän vakuuttunut, <laughs> koska siis eihän täällä ole mitään. Ei kerta kaikkiaan siis ei mitään. Äh, hetken päästä, jos ei täällä tule mitään vasta, niin mennään vielä kerran alkuun ja lähdetään vielä yhteen eri suuntaan, missä ei ole käyty. Joo, ei täällä ole mitään. Tehdään niin, että tota, mennään alkupaikkaan ja sitten mennään vielä tänne päin. Tästä listauksesta Mennään tänne päin. Täällä me ei ole vielä oltu. Okei, tie 2170. Mutta tie 2170. Tää nyt on niin hakua, mutta taas kun pieni nelinumeroinen random tie täällä, niin tota, juu, ei, ei ole järkeä alkaa etsiä kyllä. Kaksi, no tossa 2492. Äh, niin sinne porin olisi joku 30. 217. Hei, 2173. 2170. No niin, let's go. Eli. Onko jotain eurojoke? Okay. Hei, sydänmaa. Kekkilä. Nyt seis. Mutta okei, okay, me ollaan siis jossain täällä, koska sydänmaahan oli se 8 kilsaa. Ja sitten oli se joku random mullilla kyltti, sekin me nähtiin. Että sen pitäisi kaiken järjen mukaan sitten olla jossain täällä. Tämän 2170 tien varrella vai? kaiken järjen mukaan. No siinähän se on. Mä en tiedä, onko se ollut edessä, mutta nyt mä sen huomasin. Mä en tiedä, mihin mä oikein kattonut. Aiko jaa, piti vaan lähemmäs zoomata, niin okei. Elikkä onks täällä joku kirkko sitten vai? Hei, onko se tää Irjanteen kirkko? Pakko olla, koska ei missään mullilassa kyllä nyt montaa kirkkoa varmaan oo. Alkupaikkaan. Että me ollaan niinku tässä sitten. Kyllä, 9 metriä täydet pisteet. Huhhuh, eteenpäin. Okei, nyt kuvan laatu on vähän heikompi tässä kohdassa jostain syystä. Ää, meidän kirkko on ilmeisesti tämä, vaikka nyt ihan hirveästi kirkolta näytäkään. Semmoiselta perinteiseltä ainakaan. Lähdetään tänne päin. Tääkin vaikuttaa vähän joltain maaseutukohdalta. Okei, ainakin täällä on kivaa vesistöä. Mutta ollut kyllä niin kuin ainakin tähän asti ihan, tota, ihan ok-kartta, ok että on kyllä ihan tykännyt. Mutta nyt niitä tiekylttejä kyllä vähän kai... Okei, no tää ei voi hyvin. Juu, eikä tää. Juu, siellä. Joo, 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 joo. Niin, tosiaan niitä tiekylttejä kyllä nyt vähän kaipailisi. Siis miten voi olla, että ei ainuttakaan tieviittaa tullut. Siis semmoista niin kuin isoa tieviittaa. Ja heti kun vähän manelee, niin pam, tulee monta kylttiä. Elikkä, juntusranta. Joo. Suomussalmi ja Hossa. Okei, okay. no Suomussalmen mä oon joskus, mutta nämä kaksi muuta, niin no idea. Ja muistaakseni toi Suomussalmi on aika pohjoisessa, mutta tosiaan Juntusranta on nyt vissiin tää paikka, missä se meidän kirkko on, niin mä oletan. Että on nyt se meidän main goal, jota me niinku haetaan, mutta tosiaan lähdetään nyt metsästään tuota Suomussalmea ensin, niin saadaan joku kiintopiste tonne kartalle, että Eli 66 kilsaa Suomussa. Se mun mielestä, jos tuollahan se näkyy saman Pam. Se olikin näin etelässä. Muistin, että se olisi ollut täällä vähän ylempänä, mutta onneksi se näkyy jo tuossa noin aikaisessa vaiheessa, kun zoomailin. Eli siis tänne on 66 ja Hossa 28. Onko tässä Hossa jossain? Se olisi vielä vähän lähempänä tätä tuota meidän paikkaa. Missä on Hossa? Where are you? No eipä taida löytyy. Ei kun hei, mitä? Miten se näkyy tuolla nyt tuollaisena pikkusena? Tuolla on hossa. Se on vissiin kuitenkin sen verran iso paikka, että kun zoomaan tästä vielä taaksepäin, niin näkyy. Joo, okei. Okay. No ihme, kun mä en tässä sitä nähnytkään äsken, kun oli näin paljon kaikkea muuta nimiä tässä. Elikkä tänne on siis 28, ja tämä meidän paikka, Juntusranta, niin pitäisi olla tässä jossain. Juntus... No tuollahan on Juntusranta. Bam. Ja ruhtiin Ansalmeen kirkko. Kyllä. Ja alkupaikkaan. siellä, niin me ollaan muuten tossa noin kaksi metriä täydellä pistä. let's go. Huhhuh, pikkuinen epätoivo tossa mennessä kyllä tulla, mutta sitten onneksi nähtiin se suomussalmeen siinä oli niinku jo voiton avaimen käsissä. Okei, okay. okei, okay. interesting. Tääkin on tämmönen aika idyllinen, kivan näköinen vanha puukirkko. Täällä vaan randomisti keskellä asuin aluetta vai mitä ihmettä, VTF. No lähdetään vaikka nyt tota, tänne päin. Mm, mitä tossa lukee? Myöhempien aikojen pyhien Jeesuksen Kristuksen kirkko. Aha, okei me lähdettiin kyllä ton kirkon edestä tuolla, mutta haetaan tässä nyt niinku tätä vai tätä kirkkoa. Mutta toisaalta ton edestä me kyllä lähdettiin, niin ehkä me tähdetään tonne sitten. Ja jälleen kerran tämä liikkuu aina noin metrin eteenpäin, kun mä klikkaan, niin todella kiva. Ai in Missä on meidän tieviitat ja missä on meidän keskusta? Missä me ollaan? Meillä on kaksi vaihtoehtoa. A. Päästä keskustaan ja ponkata jonkun yrityksen seinästä, kaupan seinästä, vaikka että Salon lakkitehdas. Tai sitten päästä isolle tielle, jossa sitten on vaikka isoja tieviittoja kenties, vaikka että kankalampaa 30 km. Mutta kun nyt meillä ei ole kumpaakaan, niin tämä on nyt tämmöistä peukaloiden pyörittelyä vähän aikaa ainakin vielä. Okei, täällä ei ole yhtään mitään. Mennään alkuun ja lähdetään tänne päin. Olisikohan tässä suunnassa muutenkin enemmän elämää? Voisi ehkä olla. Siinä on erittäin tervevärinen talo muuten. Täälläkin on kyllä vähän tota rämi vanhoja puutaloja aika paljon, niin voisi kuvitella, että on ehkä joku vähän ehkä pienempi paikka. Tai jossain syrjässä sitten vähän ehkä enemmän, että jo rempattu niin paljon. Mutta katsotaan. Hei, hetkinen, nyt tulee johonkin keskustaan. No niin, viimeinkin. Ja sieltä, pam, Kemin portti. Eli onko tämä nyt sitten kemiä vai? Eli kemi, mutta tässä on nyt vaan se, että kemissäkin saattaa olla kyllä useampi kuin yksi kirkko. Niin nyt se olla kyllä aika tarkkana. Tämä voikin olla muuten aika vaikea kohta nyt. Kyllä tultiin aika pitkä matka tuolta tänne keskustaan, että se ei ihan missään ytimessä se kirkko on. Mennään siis alkupaikkaan. Mm, mä nyt vaan hämmentää, kun tuolla on kanssa joku kirkko. Ei nyt hetkinen. Wait a minute. Hei, onko tämä kirkko täällä, minkä edestä me lähdettiin, niin onko ortodoksinen kirkko? Kun siinä on toi risti tuommoinen erilainen, se on toi väkäne. Jos se on, niin sittenhän tämä helpottuu, tämä oikein kirkon metsästys jonkin verta. Jos ja mikäli kun kemissä on monta kirkkoa. Niin jos se on ortodoksi kirkko, niin niitä tuskin hirveän montaa kemissä on. Nyt meidän pitää vaan katsoa, että löytyykö täältä semmoista. No hei, tuo. Miten voi olla, että löytyy saman <laughs> Okei. Okay. Siis, joo. Ensimmäinen kirkko, minkä mä täältä näen, on jopa se ortodoksinen kirkko, eikä edes mikään, mikään tota, meidän niin sanotusti kirkko. Mutta voisiko se olla tämä? No hei, tossa on kyllä, joo, kyllä, joo. Mennään nyt alkupaikkaan. Eli tämä tässä, on tämä tässä. Ja sitten kun täällä on tämmönen myöhempien aikojen pälä, pälä, pälä niin se löytyy sitten taas tuolta noin. Eli kyllä me nyt vaan tässä ollaan, kuulkaa edessä. Tossa noin. What? Mitä se heitti? Mut tänne. Se kirkkorakennus olisi tää vai? Mut miksi se kirkko on merkattu tässä Google Mapsissa sitten tonne? Koska mä kyllä että se kirkko on tässä. Ja nää on jo niitä naapuritaloita jotain. No mut anyway, 40 metriä heitti ja 4998. Ja sitten neljättä kohtaa. Täällä kirkko on vähän tota, täällä puiden seassa piilossa. On tämmönen kivikirkko ilmeisesti. Okei, nyt hetkinen, hetkinen. Ollaanko me ihan, kuulkaa. Niin sanotusti isolla kirkolla Helsingissä. Kyllähän me ollaan ihan naapurissa tämä, no niin eikö tämä nyt ole kuitenkin se tuomiokirkko, mutta sitähän ei tässä nyt haeta, vaan mennään nyt takaisin alkupaikkaan. Haetaan vissiin tätä nyt sitten vai? Ei kun tääkin on ortodoksinen kirkko. Okei, eli tuomiokirkko näkyy tuolla. Onko se tossa? Pyhän kolminaisuuden kirkko. Me no, ollaan muuten, ollaan tossa. Viitisen metriä heittää femma sinne tänne. Täydet pistet. Ja sitten pelin viimeisen kohtaan, nyt meillä onkin vasta tämmönen niinku kahta Minecraft-blokkia muistuttava puukirkko, nice, ja tota ei sano kyllä tämäkään yhtään mitään, lähdetään tänne päin, ää, ää, ää. löytyy S-markettia, säästöpankkia, mikä mahtaa olla, vesitornikin siellä näkyy taustalla, vuojoen kartano, okei, okay. still, Nothing. Uh, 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 Okei, okay, taajama päättyy tullaan isolle tielle. Onko täällä jotain vinkkejä meille? Miten voi olla? Eurajoki, once again. Eurajoen portti. Mennään alkupaikkaan. Eurajoki löytyy, se oli jossain täällä, missä se olikaan tuolla. Uh, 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 uh. Eurajoen seurakunta, Eurajoen kirkko. Mä nyt uskoo, että me ollaan nyt ihan täällä. Voitais katsoa vielä, että kumpi toi tie, että olisimme niinku tällä puolella vai tällä puolella. Tää on kyllä aika pikkunen. Tää on itse asiassa. Ei oo pitkä matka toho. Me ollaan kyllä varmaan tällä tiellä. Mä laitan itteni toho. Sen enempää mitään tutkimatta. Kyllä, 7 metriä täydet pisteet. Ja yhteispojat 24 ysi 998. Ja ne kaksi pojoa meni siihen yhteen kohtaan, kun oli laitettu karttaa väärään kohtaan se ihme kirkko. Oi oi. Mutta hei, tämä oli mun mielestä tosi kiva kartta. Hei, tämä oli tässä. Kiitos kun katsoit ja nähdään taas heittain pian. Morjes.